Morjesta. Pitäis tuo mönki ja ranka kärry ruveta ehostamaa. Se on nyt vähän kärsinen näköinen. Oliko se vuonna 15, kun mies se osti, ja ainoa remontti, mikä sille on käytännössä tehty, niin on pyörän laakereita piti uusia tässä siihen. Olikohan kahden pyörän laakerit ja sitten tämä yksi rengas tässä näin. Se piti ostaa viime keväänä kokonaan uusi. Se oli niin pahaan kuntoon. Meni se alkuperäinen. Nuo muut on vielä alkuperäiset kumit. Ne on niin kuin kulutuspinnalta vielä menneet, mutta no tällä puolen pyssyy ilma tässä kumissa. Mutta nuo puolen kumit, ne on niin pykineet, että ne vuotaa ulos. Niin jos en passi suuskumeja nyt, niin mä pistän ainakin ton renkaan paikkaus vaahon sinne sisään ja katsotaan, rupeeko se pitämään yhtä paremmin. Tämä oli niin kulunut vituuksi tämä kumi, että se piti ostaa vanteenne päivin, niin piti ostaa uusku. Tätä kokkoa tällä samanlaisella kuviolla, niin ei löytynyt kuin valmiiksi vanteella oleva kumi. Olikohan se 100 € tuo yksi rengas, että aika arvokas. Ei vaan tahtonut löytyä noita peräkärryrenkaita tuolla vannekoolla, niin piti ostaa kokonainen rataas sitten. Ei sano irtokumia mistä tähän, että ei siinä mitään. Tämä pitää tätä ehostamaan. Tämä on niin perhana ruosteinen. Tullut on vinssi tuolla päällä ja sitten on tuo etusermi. Sekin on ruostunut sinne vesi ja tullut tämmöinen kaukalo tyhmästi jätetty. Sinne kertyy havunneolaset ja kaikki sammalia ryönä, kun ajaa tällä kärryllä, niin se sitten rupeaa ruostumaan sieltä. Tuo pitää tuosta vähän oikkoa tuo pullistunut tuo sermi, kun siihen on puita nakeltu, niin pitää kokeilla vähän oikasta ja pitää sinkkimaalilla tämä sitten maalata tämä runko uudestaan. Ruosteisto, semmoinen pohjamaali, missä on sinkkiä, niin semmoisen tajan tähän ostaa ja maalata tämä rungon harmaat osat sillä ruosteisto sinkkimaalilla ja täällä on nämä vanhat perävalot, nämä minä leikkaan nytten pois ja puran ne pois. Sitten on sen kuupan kippisaranat, nuo pitää leikata pois, kun nyt on se oikea kippikärry. Niin palautetaan tämä takaisin ihan puhtaaksi rankakärryksi ja revittää nuo valotkin poikkeen. Minä tällä maantiellä on nyt enää ajanut ja nuo enää epellä edes nuo valot. Tuokin on rikki jo. Tässä joitain vuosia sitten oli paljon maantiellä, maantien kautta piti puita rassata, niin sen takia oli pakko laittaa ne valot. Pitää nuo purkkaa pois tuolta. Tämmönen pieni ehostus. Pyörivä vetopää pitää korjata, se on väliä. Sinne pitää sorvata uusi tappi tuonne pyörivän vetopäähän. Ja sitten täällä on muutama tuossa on tuo yksi pankon kiinni, siinä pöljyksissä, niin vähän kopelkon maalia laittoon. Tuo on revennyt tuolta, tuo pitää korjata ja muutenkin nämä pitää maalata nämä uudesta, että lähden ruostumaan. Ja tuolta pitää vähän keinun tappia katsoa, missä kunnossa tuo on. Se on aika väliä sekin jo sieltä. En tiedä maalaako nyt vanteet. Mä maalasin nuo vanteet 3 vuotta sitten. Olisiko ollut 3 vuotta sitten? Maalasin nuo. Nyt pitää tämä kärry maalata. Pyörivä vetopää pitää kunnostaa ja nuo hilut, valot ja nuo saranat pitää ottaa poikkeen ja saadaan tästä vähän fiksumman näköinen ja toimiva kärry vielä vuosiksi eteenpäin. Semmonen vähän isompi huolto tehdä tälle nyt. Joo, mä rupean leikkomaan nuo pankot tuosta paljaaksi ja sorvaillaan tuohon vetopäähän uutta tappia ja tämmöstä seuraavaksi.
pidetään tuo vannesaala halki ja katsotaan lähtikö tuo irti. Sitten mä poikkeen täältä tämä tappi. Ja katsotaan miten paha kierroma tässä holokissa on. Onko tämä holokki mennyt vai onko tappi mennyt? Sitäpä ei tiedä ennen kuin tämän purkaan. Tämä vetokita pitää saada tästä ekana poikke. No. Noin. No. Ruosteiseksi on mennyt tämäkin vetokia, kun ulkona tämä kärry mulla, niin karun näköiseksi mennyt. Siinäpäs nyt tuo holokki, niin onhan se väliä, kun vanhan mungon luut. Mutta tuota, pannaanpa tuo vannessa ja katsotaan, sahataan tuo poikki, että lähteekö tämä täältä irti, ettei tarvitse särkeä tuota runkoholokki. Tuonne vannessahan viettämä se on. Joo, tuossapa se vähän kahta puolta piti sahata, kun tämä näin heiluu tämä härpätin, niin se menee kierronsa sahatessa, niin piti niin kuin kääntää sitten aina niin kuin kahta puolta sahata vasten. En tiedä. Tuossahan se olisi. Se, että lähtekö tuon lyömällä irti, saattaa se lähteä. Ihan kuin se olisi tommonen rikka oesi tuossa. Tuo vähän niinku rikka. Pyöree rikkalle, että tuohon ja päästä hitsetty kiinni. Ihan niinku ite etteen siihen kärryyn, niin omman kärryyn. Mäpä lyön tuon tuosta poikki. Kahalla, sehän lähti irti. Se oli löysissä. Tämä on kyllä väli. Se on tämä perhana holokki hakkautunut. Tähän tälle keksis. 33,5 on tuosta ja täällä on milli, 1,3 milliä on väly. Jes, mie löysin tosta 38 millistä akselia. Ja tuota, katsottapa, onnistuu se ihan eperhänä mene tuonne leukapakkaan tuonne tuo. Pussilla pani vähän merkkiä, mihin kohti pitää se sorvuu lopettaa. Vähän alta 11 senttiä on tuo. Ei ole niin millille. Joo, suuri piirtein tuon sinisen viivan. Katsotaan lähteekö tämä luonnistumaan. Jyrsitti sorvilla. Terääkin alkoi hakkaa tuo pilalle. Tuo käänsi, otin uuden terään, niin olisi tullut vielä kääntää toisipa, kun pikkusenkin epätasapainossa on ja en jaksanut säättää sitä tappia siihen sorviin suoraan, niin se rupeaa hakkaamaan ja tulee vähän tämmöinen röpöilempi jälki ja terää menee pilalle äkkiä. No teräthän ei ole silleen se kalliita, mistä minä olen ostanut, sille ei haittaa. Tämähän nyt alkaisi tänne. Kävin minä tuossa kaksi kertaa, kun minä kävin sovittamassa, niin tuota
Soikihan se on tämäkin putki, että tämähän ei ole enää suora tuo putki, kun se on siellä vääntynyt ja hakanut, niin tämähän on soikia tämä putki, että kyllä se tämä nyt menee. Nahkia vähän on, mutta kun rasvan kanssa pistää, niin nyt se on aika hyvä jetsu vetopää. Kyllä. Se on siinä. Enempää minä en tälle mitään kummin tee, että tuohon pitää se kiekko minun vielä tehdä tuohon, mikä hitsataan tuonne päähän ja sitten se vetokitaa tuohon kiinni. Niin. Joo, niin on. Se on soikia. Tämä on tämä niin tuota. Jees, tämä on ihan jees. Se on paljon tiukempi, ihan se on kuin se vanha, että kyllä tämä tässä nyt taas menee. No niin, otettava telit tosta poikkeen. Nosti sen pystyyn ja pitää kurattaa tuolla paineilma pulttivääntimellä nuo renkaat irti. Tämähän tuo telipalakki pois. Mitenpä se piti panna tuolla? Juuri. Mikä se siinä? Joo, oi saat! Joo, nuo ruukoreijät, ne on väli. Aako! Sahan puruttava se eliini. Roski. Joo, nämä runkoreijät, ne on väliä, ne on ihan kananmunan muotoiset ja tuo voi olla ihan timmi tuo holokki tuolla, vaikka siellä laakeria olekaan, mutta nämä pitää jollakin ehkä etrata nämä runkoreijät. Tää vähän tutkia, miten mä tuon tekisin. Niin. Selevän teki. Tutkittaapa vähän näitä napoja näistä telipalakkeista, että tää tälleen niinku jyrryttämällä pyörii, hyvin nahkeasti pyörii, niin katsottapa, että onko täällä laakerit missä kummassa, olisiko täällä on rasvan puutetta ja paskaa täällä. On tuolla vaseliinia ollut. Lukko sokka tuolta pois. Noin. Joku paperi pitää ottaa tuon pöydän. Paperi tuonne pöydälle, kun on vaseliinissa. Joo. Tuossa vielä vähän sen putsata tuosta, kun on vaseliinia niin paljon. Joka vuosi ei ole tullut pölyyksissä näitä rasvattua näitä. Aina omaa hommansa. Ruveta rasvaa. Laitetaan tuo napamutteri pois. Vielä ottaa sitä paperia tuo. Törkyä on tuo. On siellä aika hyvin tuota vaseliiniä. Vaseliinia ollut.
Kartiorulla laakerit 2 kappaletta. Tämä kahto, että täällä kaikki nämä kuulat on tallella. Ja otetaan vanhat vaseliinit pois. Ja tännehän hiekkaa vähän tahtoo mennä, kun täällä ei minkäänlaisia stefoja ei oo tässä. Joku auton laakeri, niin ihan tälleen ei kehtaisi tehdä, että pitäisi vaihtaa uusia. Tämmösen mettäkärryn välttää, kun tietää, että sinne menee taas vettä ja hiekkaa. Niin jos nämä on nyt ehjät, niin antaa vielä pyöriä ja vaihtaa sitten, kun nämä oikeasti ongelmansa näyttää. Niin tehdään tämmönen tyhmä laakerihuolto nyt. Kuvia, kun ei saa tuota poikkiin. Ajettaa sitä paskaa sitä vaan pois. Käyttääpä paikalleen tälleen kuivana, että ruppeeko se pyörimään. Kyllähän se nyt paremmin jo pyörii. Tuosta käsiin painaa tuota laakeria. Joo. Ääntä ilman rasvaa tuolle, mutta hyvä se on. Se on täysin ehjä, mutta antaa olla. Pannaan vaan uudet vaseliinit ja vaseliinit ja pannaan kassa. Kaikki käyvän läpi samalla tavalla. Olikohan täällä ennen tuon vähissä tämä minun. Hyvä, kun sä sot. Noin. Noin, se on siellä. Poistetaan nuo pihitkin piippo. Siinäpä olisin napaa. Pitää ruveta kaikki käymään samalla kaavalla läpi. Puhistaa ja pieppäillä, että kyllä ne toimii nuo laakerit nyt vielä tämän ja ensi kesänkin. Napakuppi paikalla. Se oli siinä. Pikainen köyhän miehen, sanotaan, että köyhän miehen navahuolto. Ei uusta laakereita turhan päätin. Vähän tiukkaan pari nyt on napamutteri, että itseksi jää ei pyöri, mutta antaa olla tiukemmalla vähän siinä. Siinä oli ohjesääntö joku, että 50 newtonia ja sitten pitää pikkusen löysätä, että saa sen sokkareijan tuolta essiin, jos ei sokkohaale. Joku semmoinen nyrkkisääntö näissä yleensä vissiin. Ei kovin tiukassakaan ole nyt tuntaa, mutta siinäpä se pyörii nyt taas yhden kesän ja katsotaan ensi keväänä taas. Pitäis aina joka vuosi muistaa rasvata. Nyt en pari vuotta en ole rasvannut. Heti sen näkee. Jees, ruvettapa seuraava operaatio, eli nyt pitää ruveta seuraavaksi oikaisemaan tuota runkoa. Tämä päärunko, niin tämä on banaani. Tämä takapää on taipu. Pitää tuon takapään ruveta jollakin konstilla oikomaan. Mä menisin tuossa rattorin nostolaitteiden avulla ehkä yrittää sitä oikasta, niin ruvetaan värkkää sitä siihen rattorin taakse ja katsotaan saadaanko tätä väännetettyä suoraksi. Ruvetaanpa tuosta vääntämään rattorin, lähteekö tuo oikein.
No joo, siinähän kävi teko vittu. Väänsin pikkusen liikkaa, niin se meni nyt vähän yli. Katsotaan, saanko mä tuossa moksautettua se vaikka lekaalla vähän takaisinpäin. Niin. Katsotaan. No joo, eihän se onnistunut se taivuttaminen, että se taivuttaminen itsessään onnistui, mutta se oli täältä jo niin mennyt ryttyyn, niin sehän meni ihan perseelleen se homma, missä se oli täällä se putki, niin mä tässä nyt vähän pähkäilin ja se on niinku veti niin ryttyyn tuota, se oli jo niin kärsinyt oonen tämä niin tuota, tuossa leikkuu jäljet, mä leikkasin irti sen lyhyen pätkän ja mulla sattui olemaan just samaan kokoista RHS:ää, niin leipoamalla päässä, kun täältä hitsisaumasta leikkasin sen pois. Tuossa on tämmönen tukilevy, niin sen leikkasin tuosta vaan auki. Se on suorasti siinä nytte. Samanlaisesta 70 milliä kertaa 3 vai 4 milli RHS:ää sattui olemaan just mahtavan kokoinen pätkä tuohon, eli just sopiva pätkä. Tekasin siihen, hitsasin laput kiinni, tekasin kierteet, tuo oli semmonen nopea homma tuo, niin tuo minä nyt rupeen hitsaa tuohon kiinni, ja sitten minä vähän lyhennän tätä. Tämä on 10 senttiä, 15 senttiä, pikkusen liian pitkä, niin tuota, tämän sisäputken survasin tuonne ja tuota, tuohon panin lankut tuohon alle, niin jospa se nyt olisi suorasti siinä. Se oli niin kärsinyt täältä se tuo vanha putki, että se tuo ei liuvu enää tuonne sisse, kun tämä on jatkettava AESA, niin tuota se enää lähde liukumaan tuonne sisään tuo AESA-putki. Se oli sen verran rytyissä tuosta kohtaa ja se oikaisu pahensi sitä hommaa, niin se oli pakko leikata, siinä oli hitsisaumat tuossa, tuommoinen ristikko hitsattu siihen, niin minä tuota nyt tuo tempasin tuohon kiinni ja se on sitten siinä. Siinäpä se ois, se on nyt hitsuuteltu kiinni tuo putki tuohon. Kehän on kuvaa tästä hitsuuta, kun aika suoran viimeinen, sitten no kolmiotuet panin tosiaan nyt tuohon kiinni ja tuossa on tosiaan nuo, mitä aikaisemmalla oli nuo kiristin kierteet, eli sillä kirisetään kiinni tuo vetoaisa tuosta noin. Tuohon noin. No siis siinä. Ei tässä mitään. Tuo pitää pikkusen lyhentää. Suurin piirtein tuohon kohti pani jo merki. Merkin, niin tuosta pitää vannessa nakata tuo ja lyhentää. Mutta tulee liian pitkä tuosta rungosta, niin tuota. Täällähän se on perässä, kun tämä on ihan rytyissä tämä peräpää täällä, niin se tuo vetoaisa, niin sehän ei mene ihan tuonne pysähty johonkin tuohon. Mäpä lyhennän tuo ja seuraavaksi mä rupeen värkkää tähän ne neliömalliset laput vaan ja teen reijät niihin ja turautan ne kiinni. Joo, nyt siinä on tommoset laipat tuossa ja tuota vähän rasvakäryvää, oli vittu mennä hitsata, kun niitä rasvaa tuli tuonne, niin ei tullut kovin nätti jälki, mutta saapu sen siinä olla. Tuossa nyt siinä, tappi ylttää hyvin läpi. Täällä takapuolella on pikkunen välyys, mutta mä jätän nyt sen siihen, koska tuota, sitten joutuisi tekemään uudet tapit, niin tämä pää on nyt tätä yllätä on jeti. Tuo on tehty samalla tavalla. Sepä on siis siinä. Nyt pitäisi pikkusen saattaa paskaa tuosta jollakin räkleenillä poikkeen ja ruveta maalaamaan. Siinä nyt vetopää on tehty. Nuo on etrattu. AESA on uusittu. Ja tuota. Ai niin, tuonne pitää ruveta hitsaamaan ne sijontalenkit uudet. Mun ei joudu leikkaamaan poikkeen. Ne pitää nyt heti ensimmäisenä ottaa ne uudet sijontalenkit tuonne. Jos mulla on jo sitten aihiota, niin siellä on hyvä olla sijontalenkit tuolla pankossa. Joo, ne pitää ruveta nytten tekemään. Sitten maalu. Jospa se siitä.
Nyt olisi osaat maalattu siihen kärryyn ja siellä on tuo ruosteisto sinkkimaali on pohjalla ja sitten on tuommoinen vähän niin kuin vannehoppea väri on tuossa päällä, joka on tätä iskun kestävää niin sanottua hammer-maalia eli tätä vasaramaalia. Niin pitäisi olla ihan suhkot kestävä, kunhan se siinä nyt jonkun sanotaan vuorokauden tai puhutaan viikkoja kovettuu sitten pikkuhiljaa, niin pitäisi olla ihan kestävä maali, niin katsotaan miten se pysyy siinä. Ruiskulla sen siihen pöhäytin vielä sen ruosteestomaali, sinkkimaali oli kuivunut siinä, oliko se nyt 1,5 vuorokautta kuivahtanut, niin sitten vetäisin tuon vasaramaalin siihen päälle. Ruvettava kassaamaan tuo kärry nytten läjään, sen pystyy ihan hyvin nytten läjäämään. Mulla olisi kaikki osat siihen tehty ja maalattu pois lukien noita telipalakkeja en maalannut, mutta kaikki nämä muut osat on nytten valmiina. Ne pannaanpa kärry läjään ja katsotaan tuliko tästä ehjän näköinen lait. All right, nyt olisi kärry valmis tuleviin
kevään ja kesän ja ehkä syksynkin ranga-aijuihin. Sitä on nyt pikkusen etrattu, eli se on viimeisen 6 vuotta, kun tämä on mulla ollut, niin päässyt jo aika huonoa kuntoa oli päässyt jo menemään. Että suurin syy, miksi tätä piti ruveta kunnostamaan, oli se vääntynyt runko, eli se oli aika banaaniksi mennyt. Sillä maasiirtolavalla, kun maita kuskasin, niin tuo runko rupesi antautumaan. Ja toinen syy oli tuo vetopää. Se oli niin tosi väliä tämä pyörivä vetopää. Eli tämähän minä sorvasin sen uuden tapin tänne. Nyt tämä on Yeti. Rasvat just tökkäsin tuonne, niin tämä on nyt hyvä. Tuossa on pikku väljyys tässä RHS-liitoksessa. Siitähän se lonksuu. Se on yhdellä pultilla vaan kiinni. Kävi mielestä, että pitäisikö tuonne porata toinen pultti tuonne taemmas läpi, niin auttaisiko se yhtä tuohon heilumiseen? Todennäköisesti ei, koska tässä on aina monen millin väliä siinä, että RHS ja väliä, siitä se vähän lonksaa, mutta katsotaan, pitää ehkä toinen pultti tuohon laittaa. Saattaa tuonne äkkiä yksi pultti mennä poikki, kun vettää raskaampia kuormia. Esim. Vetopää uusittu, tai ei uusittu, mutta korjattu, ja sitten tuo runko on oikastu. Se oli tosi kiero. 3-4 senttiä oli ihan banaanilla tuo ja pitkä runko, niin 3-4 senttiä kun se lähtee kieroomaksi menemään, niin se on 120 senttiä jo tuolla vetoasannon kanssa kieroumaan. Eli se oli ihan taipunut tuosta. Ja sittenhän se piti uusia käytännössä tuo päärungosta, tuo pätkä piti uusia. Onneksi oli sopivaa RHS siihen, niin se on nyt uusittu siihen, kun se ei onnistunut enää oikasta, se antautui ja meni lysmälle tuosta. Nyrjähti niinku kamelin selkä katkesi siitä, niin se on nyt sitten vaihdettu siihen. Ja se on nyt lattia, niin sanottu lattia suora tuo runko, niin se on ihan hyvä. Lisää vahvikepalat lattarauvasta, 5 mm lataasta on nuo kolmiot tuohon laitettu kiinni, niin estää varmasti pikkusen sitä taipumaa jatkossakin. Laakerit on käyty läpi, ne on puhistettu, rasvattu. Kaikki koolit oli ehjiä, kaikki rullalaakereiden, kun on kartion rullalaakereita, niin kaikki rullat oli paikallaan, niin antaa ne olla. Ne lähti ihan hyvin pyörimään, kun puhisti Bracklenille ja pani uudet rasvat sinne, niin ne pyörii ihan hyvästi vielä. Vaihdetaan sitten seuraavassa huollossa, jos ne menee rikki. Siontalenkit mie uusin, oli semmoset aika mellon paskat ne, mitkä mulla siinä oli. Ohutta tankoa. Nekin meni pikkusen väänti, niin meni poikki loppupelissä. Eli nekin oli melkein antautumassa, niin ne on uusittu. Valot minä raavin kokonaan pois. Eli mähän sahasin tuosta ne valohärpättimet kokonaan poikkeen ja hiioin silleksi nuo pinnat. Ja sitten lavakipin ne saranat otin poikkeen, kun on nyt ihan turhat, kun tätä lavaahan ei enää tähän kärryyn tule. Eli tää on ihan puhas rankakärry, niin ne jouti poikkeen. Etuservissä on vielä tuota kuprua, tuolla mä pikkusen sitä oikasin, se oikeni jo huomattavasti. Mutta kun siihen puita nakellaan, niin se lyöpi se heti lommolle, niin siihen nyt ei kannata energiaa käyttää sen oikaisuun sen kummemmin. Mutta nyt on se ruosteeton kärry, lähes ruosteeton. Noita telipalakkiahan mie eronnut maalaamaan, ei tässä nyt jouva, kun näitä muita projekteja painaa päälle, niin maalataan sitten, kun pitää laakereita ruveta rassaille tähän jossain vaiheessa, niin maalataan sitten nuo. Ja nämä keinun runkoreijät piti, nämä ulomaiset reijät piti etrata tällä lisävahvikelapulla, missä nyt on tiukka reikä tehty, niin parani tuo keinutapin välys huomattavasti. Tapit olisi voinut uusia, ne oli pikkusen kulahtanut, mutta tässä ei oikein aikaa ole niitä ruveta sorvaamaan. Eikä ollut aihiota nyt, semmoista sopivaa tappiaihiota, mistä tehdään, niin mennään vielä tuolla vanahalla ja katsotaan sitten, kun hän laakeriremppa tulee tähän renkaisiin ja joutuu uudestaan repimään poikkeen, niin uusitaan sitten noita tappia tuon. Mutta se on nyt ihan hyvä, se on suhkot timmi tuo keinu nytten siinä. Eikä siinä, tämmönen röhti tällä kertaa mettäkärryn kunnostus. Kyllä se 6 vuodessakin aika pahan kunto jo menee, kun taivas alla on ollut ja silloin kuitenkin aika monta sattaa kuutiota ajettu puuta, niin kyllähän ne kulluu, mutta kannattaa aina ehostaa välillä, niin saadaan elinvuosia lisää. Hei, pitemmittä puheitta, niin jatketaanpa seuraaviin projekteihin ja
tämän osalta, niin se on moro.